Näyttäkääs joku sieltä voimistelijoista, että rupeeko kaikki olemaan paikalla. Kyllä, hyvä. Eli yli 18-vuotiaiden sarja on halunnut järjestää yllätyksen, ja nyt mä rupean itkettää teille. Eli nyt mun pitääkin viedä tää mikki mun miehelle. Noniin. Ja näin se voimistelu liikuttaa. Ihan pikku hetki mä kaivan täältä tän juonnon, niin se on tuossa. No niin. Yli 18-vuotiaiden sarja on halunnut järjestää yllätyksen ja he kutsuu lavalle henkilön, jonka työ mahdollistaa mestiksistä ja myös kauden muista kisoista. Hän on henkilö, jolla sykkii iso jumppasydän ja jolla on todellista urheiluhenkeä. Hän kuvaa oman tyttärensä joukkueen lisäksi kaikkien muidenkin joukkueiden suoritukset ja lataa ne YouTubeen. Sen lisäksi, että videot ovat korvaamaton apu joukkueelle kauden aikana, he luovat myös ikuiset muistot tärkeistä hetkistä. Kiitos työstäsi ja tervetuloa lavalle AGG Mutsi. Näin mahtavia asioita tapahtuu voimistelussa. Kiitoksia todella paljon AGG Mutsi ja vielä kerran älyttömän suuret aplodit. Haluatko sinä sanoa jotain? Minä en pystynyt edes lukea, niin pahoittelut, mutta haluatko sanoa jotakin? Siis kiitos ihan paljon, että teidän takia mä teen tätä. Ei sori, pitäähän mulla johdatus olla. Mutta tää on teille. Kiitos. Isot aplodit vielä. Kiitos paljon. Ja kiitos meidän vanhempienkin puolesta.